Iiran pikku koiruus häkissänsä istumassa rauhassa kahvitaukoa. No, voisiko tätä sanoa kahvitaukoksi, eikö niin Malva? Ei tosiaan! Tämä ei ole mikään kahvitauko! Ai eikös tämä ole kahvitauko? No ei tosiaan! No niin. Ei se ole kahvitauko. Onko Malva Simmu? Niin. Onko se kaunis Simmu? Vau. Onko se komea linssi? Minä olen nyt kaltereiden takana. Minä puhun. Niin, sua itkettä, kun sä syökyt niin kuin parkaa. No niin, sun nöpönenä. Siinä on sun nöpönenä. Joo. Niin, tällähän on tylsää olla. Ei kahvitaukoa muistuta yhtään tätä näin. Ei tosiaan niin, ei se muistuta. Olla täällä pussikarvoja myöten. Niin. Pikku koira.